Helsingin suomalainen säästöpankki antaa sinulle nyt luottoa sijoittamiseen. Sijoitusluoton saat heti. Kun sijoitat sen viisaasti, kasvaa pääomasi vuosi vuodelta. Ja kun maksat sijoitusluoton takaisin, keräät kunnon tuoton. Tarvitset vain halua sijoittaa ja menestyä. Vaikka maksat koron, se kannattaa. Sijoitusluotto ja kunnon tuotto. Suomalaisesta säästöpankista. Hmm? Liikematka on hyvin tärkeä matka. Siksi matkustustapaan kannattaa kiinnittää huomiota, sillä voi tapahtua vaikka rengasrikko. Kulkuneuvo voi yksinkertaisesti pysähtyä. Voi eksyä oikealta reitiltä. Tai jäädä ruuhkan jalkoihin. Myös huono sääskentämistä matkalle. Ja joskus voi tulla eteen täysin yllättäviäkin esteitä. Siksi liikematka kannattaakin tehdä junalla. Yhdyspankin Keycard Visa-kortti on avain kaikkeen. Se tarjoaa sinulle jatkuvaa ostovoimaa. Se takoo automaattista käteistä, vuorokauden ajasta riippumatta. Ja luotollisena se pitää taloutesi tasapainossa suurtenkin hankintojen edessä. Luottokustannustiedot Yhdyspankista. Keycard Visa on yksinkertaisesti kortti, jolla voit maksaa melkein mitä tahansa, melkein missä tahansa. Ja se on aina tasaraha. Itse asiassa on vaikeaa tulla toimeen ilman Keycard Visaa. Hifi Hirvoksilta terve! Nyt riitti vanha rammari rahina. Löyty katos Pioneerilta toi S2 Hifi-sarja. Muun kovaa laatua. On tupladekki, tosi hyvä ajastin ja täydellinen kauko-ohjain. Muutenkin se on kuonon mitan edellä. Hintakin alle 4 000. Eikä oo koira haudattuna. Hirvox, haukkuvan tapparaas. Mitähän sitä laitat ruokaa? Aina sitä ruunnittua. Possua, possua. Ei, aina possua. Pitäis vähän kevittää. Niin terveellistä. Ja silti hyvää. Hyvät rouvat, lopettakaa jo kaakattaminen. Nostakaa Kariniemen broiler-tuotteita. Pyöryköitä, pihvejä, nakkeja, lenkkiä ja leikkeleitä. Myös laktoosittomana. Siitä vaan kevyesti herkuttelemaan. Kaikille maailman kotkutuksia. Kortilla. Pukeutumispalvelu päivystää. Sovita vaatteet kotonasi. Ilmainen lyhennyspalvelu. Pysäköi maksutta Kaisaniemeen. Pukevasta. Hanki pluskortti. Familon Aeroflex Plus on patja painosi mukaan. Niitä on 4 erilaista. Alle 60 kiloisista yli 100 kiloisiin. Aeroflex Plus on tyyny niskasi ja peite lämmön tarpeesi mukaan. Aeroflex Plus lisää virkeyttä aamuun. Paljonko sinä panet painoa patjallesi? Familon. Hyvää huomenta. Familon patjat Askosta. Tyynyt ja peitteet Habitista. Auto, joka järkytti japanilaisten mielenrauhaa. Arakiri! Oi! Koe valloittava Renault meillä. Karamelli.